Runotaan kokoelmasta Pät Astra. Runotar, sulle lauluni laitan. Runotar, sulle kukkani taitan. Runon siiven sipai sulle alttarin mä teen. Runon jalan askelmilla vältän syvänteen. Runo mulle ilot antaa. Runo pois surut kantaa. Runo portti aamuun uuteen. Runo askel ikuisuuteen. Runon maa on rakkaudessa, runon maa on meissä, runon maahan käydä saaken kestää syväntöissä. Runon maa on tuolla puolen toimeen tulon huolen, runon maahan kulkeessa erän taikka kuolen. Ja vaikka kulku runon maahan vaikeuksiin viekin, on runoutemme heijastusta jumaluuden liekin.